munkin lapa. No morjesta moi taas kaikille. Ärsyttävästi puhu päälle muuten. No, elikkä täällä on Hessu Hoponen ja... Nasse sitä. Ei kun Nasu Pro. Joo, elikkä uudella kanavalla. Ihan uusi kanava. Ja... No, Nasu, kerro peleistä, mitä mä jotain kuvata. MV3 CS, niin kun nyt pelataan niin Minecraft, jos me löydetään joku serveri, missä kuvata joku mun serveri. Jos jollain on sellainen hiljainen serveri, ei mitään plugineita, niin sitten me voitais, jos saadaan tulla kuvaamaan, niin tultais ihan ilomieli. Eiks? Koska jotain serveriä me tarvitaan, mutta ei saa olla mitään plugineita. Ja iloa. Niin. No kuitenkin. Au, mä kuolin. Ja se sattui. Jee, mä tapoin. That really hurts me, Charlie. Charlie, that really hurts. Noniin, mentiin. Charlie beat me and it really hurts. Mut eiks me TF vähän amnesiaakin saatetaan ja... Mä laitoin valot päälle. Sä pöllit mun tapo. Oho! Sieltä tuli vähän kovempi hyökkäys. Tää oli joku ärsyttävä mukaan ja... Vai yksi tyyppi äsken tuli joku 5 tyyppiä hyökkäisellä AK-47, mulla M4A1 ja mulla oli 20 vai jotain, vähän meni HP:tä pois. Mulla menee nyt päin persettä tänään. Et ole ainoa. No sulla on se tää 4 tappoa, mulla on ei ollenkaan ja 2 kuolemaa. Mennäänkö johonkin läppää kämppipaikkaan? Joo, oka mun pingi. Simple. Simplexillä on vähän korkea pingi. Vähän. Ovena hetki. Vähän lujalla se saattaa olla. On siis varmaan korjaa. Mutta ei mullakaan No aikookin korjaa kai. Ai, Gabriela vetää tuota. Herätään aina nopeasti, kun Gabriela on pelaamassa. Noniin. Mennään väliovesta. Jäädään tänne camper. Tehdään hyökkäys. Apua, sieltä tulee ihan hemmetimoinen. Nyt paetaan. Paetaan. Hyvä. Ui, ja 60 helttiä. Mulla jäi 27. Allas! Se on paras paikka. Joskus sä alat menee helttiä, mutta sä saat ne takas. Sä pöllit multa. No säkin pöllit mut kerran, hää. Meneekö se laittaa äänen vai menit? Tai me vedetään ilman äänen vai menit? Tuu tänne. Mä oon täällä. Mä oon tällaisessa kauheessa ylihuoneessa. Ai onks se siellä? Se oot sieltä päällä. Valitettavasti me ei sinne, niin Mä porasin headsotin. mä varasin. Toi on ihan OP paikka, mä kerran tuolta yhden rundin ihan kokonaan vei. Au. Siellä on tyyppi AK:lla. Joo, mulla on 9 HP. Sillä on 3 HP:t. No missä se on? Se on siellä huoneessa. Poraa vaan ovesta. Niin sit se kyllä yhdestä niinku osumassa. Se on ainoa kun parat vaan vähän, niin sitten kyllä se sit kuolee. Joo, mä oon ammuskellut. Ei! Oisit vaan porannut. No en mä jaksanut poraa. Mä olis halunnut tappaa sen tuolta sellainen mukavasti. Niin kato tätä aloituspislaa. Mä tuun sukaa tänne ylös. Joo, mä oon. Noniin, Tuolla tulee on sieltä joku. tyyppi. Tuolla! Se aika huono. En Jep. ammu. No, toi ei erikoissotilas kai. Tuolla oli! Veti mutki. Mutkin veti. Melkein samaan aikaan suunnilleen. Mennään sinne pikkuhuoneeseen. Okay. Elä se tavallaan. Jani herra Jani on täällä pelaamassa. Jani herra Jani.
ei oo kyllä tuttu, se ei välttämättä se. Oh, eikö se oo se muka? Kuulostaa Ei. ainakin ääni aika paljon samalle. Hyvä pelaamaan. Joo. Juu. Mulla on 6 tappaa, 2 kuolemaa. Kauheet flyhacksit mun päälle. Yeah. Osaa laittaa niitä. En osaakaan. Kuka halpaa. Niin menis kuolemaan vaikka. Oh. Heti noin. Joku on byförilainen täällä, se on ryssäläinen klaani. Onko? On siitä ihan läpidä. Muistaakseni me pelattiin Byförissä, ne oli ne... Byför oli se, missä oli niitä AVP-mäppejä. Tuu tänne. Aina jo alahuoneeseen, eikä ylähuoneeseen. Ui. Mä porasin 8 HP. Apua, nyt me porataan. Himmetti. Siellä on yksi poraaja, joka poraa ihan täysin. Katsi lähtee. Ei niitä ole paljon enää jäljellä. Oot sä elossa? Oo, 8 HP. No. Tuu seuraamaan, tehdään niitten baselle rynnäkkö. Ui mä näin. No, kiva. Oho, Se ampui mut heduun. jee. Mitä hyvin meni. Mulla menee ihan surkeesti nyt tänään. Etpä oo ainoa. Sulla menee kyllä ihan hyvin. Ei me. Mulla menee 8 Katseesta ihan ok. 8 silkään huonoa. Meneekö seuraavaksi sinne punaiseen huoneeseen? En mä tiedä, tehdäänkö rynnäkköjä? Ne ampuu meitä helposti, koska ne ryssii. Otetaanko P90 pohjaan? Okay. Noniin. Tää voi kestää kauan. Se on niin tylsää, kun noi menee kämppimään. Oh. Ota P90 ja pistä se pohjaan. Jep. Noniin. Noniin, vaihde. Tolle jäi 1 HP. Kenelle? Ai niin, mun pitää ostaa P90. Ai niin. Konepistolit, jes. Valmiina. No. No. Nyt mentiin. No. Eka. No. Mä pöllin sen sut. No. Arvaa huomasinko. Ja varjot näkyy. Sainks. Sainks on hyvä. Niin, se on. Vois kyllä joskus etsiä se CS-servu. Siinä vieressä, oven vieressä. Mitä? Miten se piiloutui oikein? Mä katsoin noille sivuille ja sitä ei näkynyt. Ei se kyllä näyttää kauheasti, että se näyttää. No en mä nähnyt sitä, niin mä katsoin niille niinku puolelle eikä mä nähnyt sitä. Sit se yhtäkkiä tuli mun taakse. Outo. No ihan sama. Taas menee jonnekin oven. Kyntyssä sillain. Ananas täällä. Kaikki noi kämppii tuolla. Jee. R&D pitäis mennä kunnolla ammus. Oh, camper. Oikeesti sulla menee hyvin, mun menee ihan surkeasti. Tiiä menee kun kauhean. No menee hyvin, jos on ollut 10-5. No me niinku jatketaan tätä videoa, kun tän piti olla vaan vähän kerran.
eihän se edes voi kuvata mitään semmoista kuin vähän autoa. Eikä kuitenkin. Tähän kanavalle tehdään kaikkea Let's Playtä ja CS:stä monia. Ja niistä Amnesiasta ehkä joskus. Ja Saat. en mä tiedä. No, kuitenkin aiotaan pelata. Vähän Skyt. Ui vitsi, siellä oli ollut joku snippu. Näitkö? Älä mene. Oho. Ehkä pysytellään pois seistä. Mennään tonne punaiseen huoneeseen. Ai joo. Noniin. Onks siellä jotain? Oh. Tapoit sä ne? Vai yhden, siellä oli pelkästään yksi. Joo. En mä taas tukkasin näin. Mulla on no flash. Mä mennään päästä. Siellä on joku Sadomator, mä oon huomannut sitä. Sinne tulee. En pääse kyllä pois. Sinne tulee. Me vaan sinne ja rynnäköön. No kun mä en pääse! Mä oon stukannut näihin. Me väittäis veitsel kokeilla. Noin. Ei, melkein! Noin. Noniin. Siellä on täysin, mene vaan. Oota mä reloadaan. No uimaltaskin. Oho, siellä oli yksi sala. Au. Mut Mulla on sen verran vähän tässä. Mikä se on takahuoneen poro? No, kuitenkin. Purekko takahuoneesta Elikkä Kiva, Karulle jäi 2 tilat, OP. jos haluatte nähdä niinku näitä jota pelivideoita tulee, niin tilatkaa tai seuraatte jotain tällaista. En mä tiedä. No, kuitenkin. Kuinka se Hei eniten hei. vai? Katsokaa, Nasu Pro sai eniten tappaa. Hei hei.